Hyvää päivää kaikille vaan ja pahoittelut on hieman myöhässä, että kaupunki on näköjään aika haasteelliset pysäköintiautomaatit tuossa rakentanut, että ei meillä onnistu pysäköintimaksun suorittaminen millään, mutta sain senkin hoidettua. Onpas täällä paljon porukkaa paikalla, että sovittelu on varmasti hyvissä käsissä ja tällä porukalla kyllä varmasti hoituu, jos jonkinlaiset sovitteluasiat. Kun on näin hieno yleisö ja paljon porukkaa, niin sopisiko alkuun vaikka tämmöinen homma, että jos nousette kaikki seisomaan. Josko vaikka niin, että suurin piirtein joka toinen tuolta lähtien laittaisi kädet näin ja joka toinen laittaisi kädet näin. Siinä selfie. Kiitoksia. No nähnyt, että näin. Joo. Näin tekee suuret rockistarat ja kun en oikein tiedä, miten tämä esitys menee, niin voin ainakin laittaa Pasilan poliisitalolle kaverille viestiä, että siellä ne seisaltaan mulle aplodiras jo heti alkuun. Joo, mulla on tässä tosiaan tuommoinen 15 slaidia, että ne on ihan, voisiko sanoa, keskustelun pohjaksi tässä. Ja jos me ei päästä tätä ensimmäistä kalvoa pidemmälle, hyvä niin. Että ne on kysykää. Moni luennoitsija varmaan sanoo, että voi olla, tai hyvä, että kysymyksiä tulee ja tulee tämmöistä vuorovaikutusta, mutta itse kyllä tosiaan kannustan siihen, että kysykää, jos joku asia on epäselvä tai haluatte muuten asiaa kommentoida, niin rohkeasti vaan ja yritän sitten vastailla, mikäli vaan suinkin pystyy. Eli tosiaan on paljon yhteistyötä tehty muun muassa sosiaalipuolen kanssa ja erityisesti sovittelun kanssa ja Ollin kanssa myös tässä viime vuosina. Ja meillä on iso organisaatiomuutos Helsingissä tapahtunut tuossa noin kuukausi sitten 1.9. Sen takia laitoin tästä organisaatiokaavion tähän alkuun, että meillä on vaan 4 ikään kuin yksikköä, missä hoidetaan kaikki Helsingin poliisilaitoksen vastuulle kuuluvat asiat, niin hälytystoiminta, rikostutkinta kuin lupa-asiatkin. Ja tutkintapuolella niin on tapahtunut iso muutos sen suhteen, että Okei, tässä on vaan meidän organisaatiokaaviot, ei nämä ole sinänsä merkittäviä. Tässä on niin hälytyspuolen, sitten on erityistoimintayksikkö, rikostutkinta ja lupapalvelu. Ja itse tulen täältä rikostutkintapuolelta. Meillä on 4 toimintoa siellä, rikostorjuntasektori. Ja tämä on tosiaan aivan uusi organisaatio. 1.9. aloitettiin ja tarkoituksena olisi niin tehostaa toimintaa. Ja nyt kun esimerkiksi koko tutkinta on yhdessä toiminnossa, yhden ikään kuin ihmisen alaisuudessa, niin se tarjoaa myös sovittelun näkökulmasta niin varmasti niin kuin paremmat mahdollisuudet viedä asiaa eteenpäin ja saadaan siellä niin kuin yhtenäiset toimintamallit jokaiseen eri toimintoon. Ja tosiaan itse sen verran voin sanoa vielä, että olen tullut Helsinkiin junan tuomana 90-luvun alussa tuolta Itä-Suomesta sillä idealla, että heti lähden takaisin Lappeenrantaa, kun vaan sieltä työ järjestyy, mutta niistä on tänne jämähtänyt ja hyvin on viihtynyt, erittäin hyvin on viihtynyt, että monessa paikassa on ollut tässä organisaatiossa töissä ja aina on siellä viihtynyt, missä on ollut ja työpaikka on vaihtunut sitten sen mukaan, kun on joku uusi tehtävä tai muu ovi ikään kuin auennut. Että viimeiset 10 vuotta näissä päällystötehtävissä sitten. Sen verran vielä tätä meidän omaa Helsingin poliisilaitoksen ideologiaa, että me on laadittu tämmöinen Helsingin poliisilaitoksen strategia vuodelle 2020, ja visiona meillä olisi se, että pääkaupungin paras mahdollinen turvallisuus. Ja näiden eri asioiden tai sanojen taakse kytkeytyy tosi paljon asioita, ja tätä on pohdittu
visuaalista ilmettä tässä mietitty, että mikä tämä olisi, mutta jos tätä tarkastelee vaikka sovittelun näkökulmasta, niin helposti löydän niin kuin sovittelun, vaikka sanana sitä tässä meidän strategiassa ei olekaan, mutta löytyy vaikka esimerkiksi nämä arvopohjat, mitkä meillä on täällä, niin me toimitaan palveluperiaatteen mukaisesti, vaikka nyt sitten tietenkin ohjataan ihmisiä sovittelun piiriin. Oikeudenmukaisuus, kaikille pitää turvata sama mahdollisuus saada sovittelupalvelut, osaaminen, meillä henkilöstöllä pitää olla riittävät tiedot, mitä sovittelutoiminta on, millä edellytyksiä juttuja sinne voidaan ohjata. Henkilöstön hyvinvointi, no tämä koskee meidän omaa henkilöstöä, mutta siellä esimerkiksi rikostutkija painiskelee juttupinon kanssa, erinäisten juttujen kanssa, ja jos sieltä joku juttu saadaan ohjattua sovittelun piiriin, niin varmasti myös niin kuin hänen oma työhyvinvointi siinä lisääntyy, kun ikään kuin se poliisin tehtävät hoituu sovittelun toimesta, mutta kumminkin sellaisia asioita tehdään, että me saadaan sitä juttu niin kuin päätökseen ilman varsinaisia esitutkintatoimenpiteitä. Ja nyt me on ihan uusi lanseeraus, on meillä tämmöinen toiminta-ajatus tänne alas, että amerikkalaisissa, New Yorkilaisissa poliisiautojen kyljessä lukee Serve and Protect. Ja nyt Suomen tai Helsingin poliisissa ollaan mietitty, että en tiedä tuleeko nämä meillä koskaan meidän poliisiautojen kylkeä tänne, mutta kuitenkin autamme, toimimme, ratkaisemme. Ja työntekijät voi sitten työpäivän päätteeksi kysyä, että autoinko, toiminko ja ratkaisinko asioita. Mielestäni aika onnistunut on tämä meidän kuva yhteen niin kuin diaan saatu tämä meidän ajatusmaailma, millä pyritään menee eteenpäin. No sitten laitoin meidän parhaat ihmiset asialle ja pyysin yhtä kuvaa, niin tällainen sieltä sitten tuli. Eli halusin ottaa tämän siihen, että motivaatio on yksi minun semmoinen niin kuin mieliaiheita, että minä olen itse sitä mieltä, että harvassa tehtävässä tarvitaan sitä, sanoisiko nyt rakettitiedeosaamista, että monet asiat on niin kuin motivaatiokysymyksiä. Että jos sä oot oikein motivoitunut hoitamaan asiaa, niin kyllä se substanssikin siitä sitten hoituu. Eli jos tuon kuvatkoon toi nyt vaikka sitä sovittelupöytää, että jos siinä on sovittelija ja sitten muita ihmisiä pöydän ympärillä, niin siitä täytyy lähteä, että sovittelija on motivoitunut siihen asiaan, haluaa hoitaa sen asian parhaalla mahdollisella tavalla. Ja en kyllä epäile hetkeäkään sitä, etteikö näin olisi varsinkin vapaaehtoissovittelijat, jotka tulee niin kuin rakkaudesta lajiin hoitamaan tätä asiaa, niin varmasti on niin kuin motivaatiotaso itsellä kohdalla noin niin kuin yleisessä kuvassa. Mutta totta kai siellä on, niin kuin meillä poliisillakin, oma elämä siellä taustalla ja voi olla mikä tilanne tahansa itsellä, mutta silti pitäisi taas siihen työtehtävään olla motivoitunut sillä tavalla, että mä hoidan sen. On se vaikka sitten lähisuhde väkivallan sovittelu ja taustalla voi olla oma hyvinkin vaikea tilanne siinä asiassa. Mutta vaan sitä, että sitten toinen osapuoli, eli ne ketä siinä sovittelee sitä asiaa, niin tai nämä osalliset, niin lähtökohtaisesti hekin varmaan on niin kuin motivoituneita siihen asiaan, koska vapaaehtoisesti ovat tämmöiseen prosessiin lähteneet mukaan. Mutta siinä varmaan voi olla myös haasteita, että onko se nuori nyt siinä sitten omasta tahdosta vai pakotettuna tai jotain muita. Niin itse näkisin sen sillä tavalla, että sitä prosessia johtaa se sovittelija siinä ja sitten hänen tehtävänä on motivoida ne muut, mikäli he ei ole motivoituneita siinä. Näin mä meidänkin puolella puhun. Kuulustelija kuulustelee ja jos kuulusteltava ei ole motivoitunut sitä asiaa selvittämään, niin kuulustelijan tehtävänä on motivoida se. Tietysti laillisin keinoin, ei laittomuuksia voi tehdä, mutta tässäkin voi olla sitä, että hyvin pienestä asiasta voi olla kiinni se, että kun sovittelija ottaa vaikkapa yhteyttä puhelimikseen, niin poimii siitä jonkun semmoisen nyanssin, minkä sitten voi siinä varsinaisessa tapaamisessa tuoda esille, ja se voi olla iso asia, että tuo ihminen muisti tämän asian, jonka minä kerroin hänelle 2 viikkoa sitten puhelimessa, ja siitä voi alkaa muodostua semmoinen luottamus siihen asiaan, että se homma niin kuin lähtee ihan eri uralle siitä. Ja tietysti nuoret on tänä päivänä, siihen palataan tuossa kohta, niin elää täysin, tai tee täysin eri maailmaa kuin itse ollaan eletty sitä, mutta mä tuossa prameesti otin tuossa selfietä, mutta varmaan elämäni ensimmäinen selfie, minkä äsken otin, että en ole itsekään tuolla sosiaalisessa maailmassa kovin hanakasti. Että Facebookissa on ollut kymmenisen vuotta, silloin liityin sinne, kun silloin alaikäiset 2 poikaa oli sinne mennyt
itsekin alaikäisen, 13 vuotta joku suositusikäraja, he oli 12-13, niin käskin heitä sieltä poistaa. Sitten minä tulen seuraamaan, mitä he siellä keskustelee. Silloin liittyy ja kaksi kaveria sain heti ja edelleen on sama tilanne. Kaksi kaveria Facebookissa, en ole juuri järjestelmää käyttänyt. Mutta lapsetkin kasvaa. Että siinä on 2-3 poikaa, mulla kaksi on jo täysikäisiä ja keskimmäinen täytti 18. Ja perjantaisin huikkaa ovelta, että mä lähden baariin. Ole kiltisti, etkö sä just päiväkodista päässyt, suurin piirtein semmoinen olo on itsellä, että lapset kasvaa ja niillä on omat juttunsa ja se on tärkeää päästä niin kuin samalle aaltopituudelle sitten myös niin kuin siihen sovittelutilanteessakin. Näin se menee. No, mä oon itse piirtänyt, että niitä on meidän. Joo, sovittelu. Joo. Tässä on nyt Helsingin kanssa, Helsingin sovittelutoimiston kanssa. Helsingin poliitos on tehnyt tietysti yhteistyötä vuosikausia ja pyritty kehittämään toimintaa ja erinäisiä asioita. On kokeiltu tässä, miten tämä homma toimisi. Ja yksi tuommoinen selkeä merkkipaalu oli varmaan tuossa 2014, silloin oli se kevättä, mikä se aika oli, kun sovittelija sijoitettiin tuonne meidän Pasilan poliisitalolle fyysisesti. Siis fyysinen läheisyys tuli siinä ja heti huomattiin, että meidän poliisien tekemissä sovittelualoitteissa niin tuli reilu korotus heti siihen. Tässä on jostain varmaan tämä on teidän brosyreista tämä tieto otettu, että 100% olisi vuodesta 13 sovittelualoitteiden määrä kasvanut. Se kasvu alkuun jyrkästi, nyt se on tasaantunut tietysti viime vuosina. Olikohan taas olla 3% kasvu sitten edellisessä tarkastelujaksossa. Mutta kuitenkin, että se hypähti tosi korkeasti. Ja se on saatu pysymään sillä korkealla tasolla, mikä on hyvä juttu. Ja ymmärsin näin, että valtakunnallisestikin olisi nyt sitten myös nousua tullut, että kesällä piti ilmestyä noi tilastot niistä vuoden 2016. Kyllä. Mä en ole itse nähnyt, mutta ilmeisesti on myös valtakunnallisesti. Niin kun, on. Joo, se on niin kun, hieno asia. Nämä on myös sovittelutoimiston tilastoja. Kasasin tätä esitystä, niin muutaman tällaisen siinä. Tämä niin kuvaa sitä tilannetta siitä, että mikä tämä on ollut. Siinä on 4 vuoden tarkastelujakso, en tiedä kuinka hyvin tämä näkyy sinne, mutta se oli varmaankin näitä maita silloin 14, kun aloitettiin, niin heti on nämä kaksi viimeistä, tai siis vähän tämä vihreä palkki, mikä kuvaa sitä vuotta, niin nousi siitä. Että on saatu niinku aloitteiden määrä kasvuun. Ja siinä on tosiaan semmoinen fyysinen läheisyys on yksi avaintekijä siinä, että jos on vaan mahdollista niin kun mennä sinne poliisiasemalle, missä valtaosa tietysti näistä aloitteista tulee, sovittelualoitteista, niin se varmasti parantaa sitä yhteistyötä. Meillä on monia muitakin yhteistyökumppaneita siinä ihan niin kun vieressä, että rikosuhripäivystys, henkilö käy fyysisesti kerran viikossa siellä. Meillä on syyttäjiä 5 kappaletta koko ajan käytettävissä siinä. Meillä on tämmöinen moniammatillinen ryhmä siinä, missä on psykiatrin sairaanhoitaja, sosiaalityöntekijöitä. Että ne on kaikki fyysisesti tavallaan saman talon alla käytettävissä siinä. Että siitä on selkeästi niin kuin etua, että ollaan siinä lähellä. Tässä on vielä sama ajanjakso. Niin kuin, noin äsken oli kaikki aloitteet, mitä on tullut sovittelutoimiston syyttäjiltä ja muista. Ja tässä on sitten sama tilanne Helsingin niin kuin meidän poliisilaitoksen osalta. Eli tässä on nämä isot korotukset tapahtunut just tässä, kun toiminta käynnistyi. Silloin edelleen jatketaan samalla mallilla. Siinä on joka päivä muutaman tunnin sovittelija Pasilassa paikalla. Ei mitään kysyttävää. Selkeätä. Tässä vielä yksi kalvo liittyen sama. Joo. Eli kysyttiin, että miten sovittelija toimii sitten, kun hän on fyysisesti läsnä siellä Pasilla. Hänellä on siellä oma työhuone ja meillä on tietyt juttuvuorot, mitkä pyörittää niin kuin sitä arkea siinä. Ja nämä henkilöt poimii siitä, seuloo siitä, siis nämä poliisit, jotka on juttuvuorossa, ne poimii niin kuin akuutit, tai siis käy läpi kaikki akuutit rikosasiat, mitä tulee meille. Helsinkiin tulee semmoinen, sanoisiko 150 rikosilmoitusta joka päivä. Erinäistä asioista. Valtaosa on tietysti tämmöistä pimeitä polkupyörävarkausta ja sitten
ääripäässä törkeät rikokset. Kuitenkin se seulotaan se massa läpi ja katsotaan siitä, että olisiko siitä sovitteluun muun muassa sillä niin kuin silmällä. Se on yksi työkalu meidän poliisien työkalupakissa. Se on sovitteluasia. Mietitään sitä, että olisiko tämä juttu sovitteluun sopiva ja mikäli se on sitä, sen jälkeen sitä otetaan kopiot ja otetaan yhteydet, että sopiiko siis asianosaisiin, että tämä siirretään sovitteluun ja se viedään fyysisesti sille sovitteluhenkilölle sinne läästä. Sitä ollaan nyt kehittämässä sitä toimintaa sillä tavalla, että pitäisikö tämän tietyt tietosuoja-asiat myös siitä, että pystyisikö tämä sovittelija olemaan mukana siinä seulonnassa myös. Mut se on niinku ihan tämmöistä päivittäistä yhteistyötä ja siitä on hyvät kokemukset. Sieltä ilmeisesti mikrofoni tulee, kun on kysymys takarivissa. Se ei kuulu. Ei kuulu. Voitko kysyä mikrofoni? Joo. Eikö siellä ole paikalla sovittelun ohjaaja eikä sovittelija? Sovittelun ohjaaja, okay. Kyllä. Pahoittelen väärä termi. Sovittelun ohjaaja on paikalla. Joo. Eli palkattu henkilö Helsingin sovittelutoimistosta vuorellaan. Kyllä. Tämä henkilö siis vaihtuu. Joka arkipäivä. Kyllä, joka arkipäivä, mutta henkilö vaihtuu siihen. Tässä vielä se sama, minkä... Eli tuo loppupää tuolla kuvaa kasvua, että meillä on niin kuin 450 lähdettiin silloin ja nyt 850 ollaan. Ja keskiarvona se tarkoittaa niin kuin kuukautta kohti 37 juttua oli ja tuolla on 85 juttua kuukaudessa. On niin kuin nämä aloitteiden määrät kasvaneet. No sitten, tuolla mainittiin vähän niin kuin jotenkin pitäisi katsoa tulevaisuuteenkin ja mitä sitten kannattaisi tästä, tai mihin asioihin kiinnittää huomiota. Ja tämä on niin kuin Helsingin sovittelutoimiston niin kuin asettama ja myös meidän ja myös lainsäätäjän tahto, että nuorten asiat käsitellään niin kuin joutuisasti. Ja sen takia tässä nämä alaikäiset on niin kuin tämmöisten sovittelun niin kuin keihään kärkenä. Ja tuosta näistä luvuista, onko nämä sitten just eksakteja lukuja, mutta kuitenkin se idea tästä käy ilmi se, että meillä on Helsingin poliisilaitoksessa yli 2000 tapausta olla vuonna 2016, jossa on alaikäisiä rikoksista epäiltyjä. Osa on tietysti sellaisia, joissa ei ole sitä toista osapuolta ollenkaan, tyyliin alkoholijutut, huumausainejutut, liikennejutut, jolloin sovittelu ei niin onnistu. Mutta kumminkin siellä on iso määrä, missä on myös asianosaisia. Ja sitten taas Helsingin sovittelutoimistossa samana ajanjaksolla nolla puuttuu tuolta perästä, eli hieman yli 200. Eli tässä olisi semmoista niin kuin kasvupotentiaalia, sovittelualoitteiden määrää paljonkin. Ja sitten mikä kaikkein tärkeintä, niin tämä kuitenkin tämä nuoret erinäisten tutkimusten ja sitten myös muutenkin niin kuin yleisen elämän kokemuksen mukaan, niin siellä olisi niin kuin hyvä tämmöinen otollinen maaperä tähän vaikuttamiseen. Ja ilmeisesti jonkinlainen tutkimus on olemassa siitäkin, että tämä nuorten sovittelu niin se ehkäisi niin kuin erittäin tehokkaasti tätä uusintarikollisuutta. Helsingin kaupunki, täällä taisi olla paikalla puheenvuoro aikaisemmin, mutta on niin kuin sitoutunut siihen, että nuorten osalta niin pyritään sovittelemaan ne esimerkiksi vahingontekoasiat, missä Helsingin kaupunki on asianomistajana. Ja tässä tietysti se, että taattaisiin myös se, että se mahdollisuus siihen yhdenvertaiseen sovitteluun olisi sitten kaikilla. Ja tietysti se, että nopeasti asiat etenisi tässä prosessissa. Meillä on paljon rikosilmoituksia siellä tutkijoiden pöydällä ja selkeästi on tiedossa, että laki velvoittaa nuorten asiat käsittelemään joutuisasti, mutta siihen tuppaa meilläkin viivettä tulemaan sitten, että monesti se voi olla hyvä, että jos juttu on sovitteluun sopiva asia ja sieltä on niin kuin, ollaan heti yhteydessä siihen asianosaiseen, niin ollaan niin kuin, palautettu siitä, että hyvä, että oltiin nopeasti yhteydessä. Nämä sovittelualoitteiden määrät on kasvanut, mutta nuorten osalla ne ei ole kasvanut, ne on jopa pikkasen laskenut tuossa viime vuonna. Ei mitenkään radikaalisti, mutta kuitenkin, että se on pysynyt niin siellä alhaalla. Sitä nyt yritetään tässä kehittää. Ja siinä on näitä katusovittelu myös mukana, aseman lapset,
Ja siinä on myös hyvä niin kun yhteistyö, ymmärtääkseni käynnistynyt teillä sen asian tiimoilta. Että kyllä mä itse näen, että tällä sovittelulla on niin kun selkeästi tarve ja paikka tässä prosessissa, nimenomaan tässä ennaltaehkäisevässä mielessä, ehkäisemässä nuorten uusintarikollisuutta. Tärkeää työtä ehdottomasti teette siinä. No, miten me sitten tätä saataisiin lisättyä? Tässä on, jos mä poimin näitä esitystä varten eri paikkoista, nyt niin tuossa oli tuommoinen löyty 2014 vuodelta näiden nuorten alaikäisten yleisimmät rikosnimikkeet. Eli jos me tehostetaan, itse asiassa meillä on, Julia on siinä, kohta tulee hänen laatima kalvokin täällä esille, mutta vahvasti ollut mukana, on palaverita pidetty, että pitäisikö meidän joku tämmöinen projektikin ottaa, että laitettaisiin kaikki jutut, esimerkiksi kuukauden ajalta, katsottaisiin, mitä se toimii. Ja, että meillä tuolla kasattiin, niin se on semmoinen 50-70 juttua kuukaudessa, kyllä tulisi löytyisi helposti sieltä sit sellaista, että voisi testata vähän, että miten se homma toimii. Mutta mikäli sitä nyt tehostetaan, niin varmastikin se on niin, että näiden sitten lukumäärä kasvaa, koska nämä on yleisimpiä nimikkeitä, niin näitä siellä sitten myös varmaan löytyisi niin kuin lisää. Eli pahoinpitely on tyypillisin tämmöinen alaikäisen rikosnimike, mikä on sovitteluprosessissa ja vahingonteko sitten seuraavaksi yleisin. Ja tämä riita-asiat on niin tietysti meille mielenkiintoinen sekä nuorten, siis poliisille mielenkiintoinen sekä nuorten että myös muiden osalta, että tehdään sellaista harkintaa, kun juttu tulee sisään yksi niistä 150 päivässä tutkintapyyntöä. Sitten siinä on joku tämmöinen asia, mitä sitten juttua läpikäyvä miettii, että onko tässä rikosta, eikö tässä ole rikosta, ja voi olla, että siinä ei ole rikosta, että se on niin poliisin mielestä yksityisoikeuden riita-asia, joka kuuluu niin siviiliprosessiin, niin me tehdään siihen päätös ja juttu arkistoon, mappiin. Et siinäkin olisi sellaista varmaan kasvupotentiaalia, että nämä olisivat varmaan hyviä juttuja sitten niin ohjata sovittelun piiriin, jos ei se niin rikosprosessiin kuulu se juttu. Et me ei sitä oikein vielä osata poliisissa, mutta yksi sellainen kehitys tai tulevaisuuden näkymä varmastikin joo. Ja sitten tässä joltain toiselta vuodelta oli nämä vähän hieman harvinaisemmin nuorten kohdalla esiintyneet nimikkeet, että niitäkin on aika paljon, että kai tämä sovittelu on sellainen rikoslaji neutraali, että ei ole tiettyjä nimikkeitä, mitä vaan soviteltaisiin, vaan niin kuin hyvin laajalla niin kuin kategorilla voidaan juttuja sovitteluun ohjata. Sitten täytyisi varmaan pyytää melkein Julia tänne lavalle, koska me on tehty yhteistyötä ja meillä on poliisissa monia prosessikaavioita, miten me viedään asioita eteenpäin ja yhteispalaveri pidettiin tuossa tosiaan sovittelun kanssa ja sitten mietittiin, että miten saisiko tämän myös vähän prosessikaavion muotoa ja tämä on tavallaan ihan yksinkertainen asia, että tuolla on rikoksia tapahtuu tuolla ja siitä tulee meille tutkintayksikköön ilmoitus. Mikäli se on alaikäinen, siitä lähtee välittömästi lastensuojeluilmoitus. Tai ainakin pitäisi lähteä. Poliisit ollaan vähän sellaisia, että meillä on niin kuin halu selvittää rikoksia. No se on ihan ok, se on meidän perustehtävä. Mutta sitten helposti siinä unohtuu ne muut asiat, mitkä siihen ehkä liittyy. Esimerkiksi vaikka lastensuojeluilmoitusten tekeminen. Meillä Helsingissä oli semmoinen ryöstöaalto, voisiko sanoa. Nuoret tehtaili paljon ryöstöjä, vanhuksia ryöstettiin. Meidän ryöstöryhmällä tutki asiaa, jutut kirjattiin heille ja se oli suht haasteellinen keissi. Siinä saatiin loppujen lopuksi selvitettyä nämä tekijät ja edesvastuuseen hyvä tutkinta, paitsi että unohtui lastensuojelun tekeminen kaikkien osalta. Lastensuojeluilmoitukset jäi tekemättä. Et se, kun oli, se juttu vie niin mukanaan poliisiin, me ollaan monesti niin kuin kiinni siinä, niin meidän pitää huoli, että myös niin kuin se asiat tulee huomioitua. Eli me tehdään lastensuojeluilmoitus. Ja sitten se lähtee, menee normaali meidän omaa prosessia, pitkin rikosprosessia eteenpäin. Tai sitten vaihtoehtona voisi ollakin se, että, ja niin kuin tietysti onkin joissain tapauksissa, että juttu menee niin kuin sovitteluun, ja siinä tehdään ne sovitteluprosessiasiat, ja mikäli juttu on sen kaltainen, sehän voi tietysti asianomistajan rikos, tai sitten tietysti virallisen syyttäjän rikos, ja jos sieltä tulee sovittelutulos, niin se voidaan päättää poliisin päätöksellä se juttu pois, tai sitten esittää syyttäjälle rajoitettavaksi, jos ei poliisin niin kuin virta riitä sen jutun päättämiseen. Ja tämä on just sitä, mitä niin kuin mä eka
kaaviossa viittasin siihen henkilöstön hyvinvointiin, että meillä on nyt me ei voi, julkisessa keskustelussa on, että voiko poliisin tehtäviä siirtää jollekin muille tyyliin juoppojen kuskauksen jollekin yksityisfirmalle tai sitten järjestyksen valvojille tuonne. No ei, laki ei mahdollista vielä, eikä tiedä mahdollistaako tulevaisuudessakaan. Tässä me voidaan tehdä se tavallaan laillisesti. Me ette tee poliisin töitä, vaan se on ihan virallinen, oikea, hyvä, tehokas prosessi. Että vaihtoehto on se, että meillä täällä tutkija kuulustelee nuoria ja vanhemmat läsnä ja asianomistajat, ja sitten se menee rikosprosessia pitkin jonkin käräjäoikeuteen, ja siellä tulee joku, sanotusko vaikka syyttämättä jättämispäätöksen, tai siis syyttäjä voi tehdä syyttämättä jättämispäätöksen, tai käräjäoikeus jättää tuomitsematta nuoruusperusteella, se on kohtuutonta. No ehkä on opettava prosessi, mutta on myös aika kallis, haastava prosessi siitä näkökulmasta, jos se kaikki voidaan niin kuin hoitaa esimerkiksi sovittelun kautta. Ja alaikäiset, meillä alle 15-vuotiaat, me tehdään lastensuojeluilmoitukset. Jos ei siihen mitään muuta erityistä liity, juttu pannaan kiinni, tehdään päätös RE-alaikäinen, kun ei voida rikosprosessissa viedä eteenpäin ja se menee mappi. Ehkä ollaan yhteydessä, mutta hyvin pinnallinen. Että siinäkin tämmöisissä tapauksissa sovittelu voi olla erittäin käyttökelpoinen niin kuin keino siihen, että se nuori ymmärtää, mistä on kysymys, pyytää anteeksi ja ehkä tekee jonkun työvelvoitteen tai muun siinä. Mutta onko kommenttia tästä kalvosta tai jostain muusta? Mä olisin kysynyt suoraan, kun tässä otsikossakin todetaan uusista rikoslajeista, ja kun mä ajattelen tätä nettitodellisuutta, jossa nuoret liikkuu varsin paljon, onko niiden kautta tai niissä ilmiöissä sellaisia, johon te olette nyt kohdanneet rikosilmoitusten kautta tai muutoin nuorten asioissa? Hypätään tänne sitten suoraan. Näistä uusista asioista, niin se on totta. Kaikki tai valtaosa asioista tietysti säilyy ennallaan. Rikoksia tapahtuu tuolla kadulla ja toreilla. Tässä valitettavasti on nähty. Mutta myös tosiasia on se, että kyllä enenevässä määrin tämä rikollisuus siirtyy tuonne nettiin, tietyn tyyppinen rikollisuus. Varsinaisia uusia rikosnimikkeitä tässä viime vuosina, tämmöinen identiteettivarkaus, on ollut pari vuotta voimassa. Tarkoittaa siis sitä, että käytetään toisen henkilöllisyyttä tehdäkseen joku rikos. Yleensä se tehdään tuon netissä. Siihen liittyy joku muu, yleensä joku toinenkin rikos, petos. Eli toisen henkilötietoja käyttämällä sitä tehdään joku muu rikos. Tai sitten se voi, ja niissä on tietysti hankalia, koska ne on yleensä isoja sarjoja ja on niin kuin sovittelun näkökulmasta, että siinä on paljon juttuja kertynyt ja sitä, ennen kuin saadaan se rikoskierre poikki, niitä juttuja on yleensä paljon. Mutta myös siellä voi olla tämmöistä toisen henkilötiedolla tehdään vähän niin kuin kiusaamistyyppistä juttua, niin niissä voisi hyvinkin olla potentiaalisille sovittelulle. Nuoret keskenään esiintyy toisinaan toisten henkilön tiedolla ja tekee jotain typerää sinne nettiin, josta sitten ikään kuin toinen nyt vähintäänkin häpeää sitä, että minä mukaan olisin tuolla tehnyt. Vainoaminen rikosnimikkeenä on ollut muistaakseni 4 vuotta. Niitäkin juttuja tulee koko ajan lisää. Siihenkin yleensä liittyy joku toinen rikosnimike, laiton uhkaus tai joku tämän tyyppinen. Ja sovittelun näkökulmasta olisi niin kuin ehkä yleensä tämmöinen vainoaminen liittyy johonkin erotilanteeseen, ei päästä irti ja sitten pommitetaan viesteillä tai ilmestytään sinne kotiovelle. Tai sitten voi olla julkisuuden henkilö, jonka joku on ottanut kohteeksi ja alkaa pommittaa sitten viesteillä tai muilla. Että kyllä silläkin saralla varmaan tuolle vainoamisella niin kuin paikka olisi. Ja toi petosrikollisuus, nettipetokset, että se on voimakkaasti kasvanut ja me on siihen panostettu poliisilaitoksessa perustamalla tämmöinen petosrikosryhmä, mikä keskittyy pelkästään siihen. Mutta täytyy miettiä, että olisiko siellä sitten jotain, että siellä on niin kuin määrällisesti paljon tavaraa, mutta onko siellä sitten sovittelun näkökulmasta jotain, mutta tavallaan sitä niin kuin massaa siellä, että juttuja on paljon, mutta ne on tietysti kasautunut sitten vähän niin kuin samoille ihmisille. Laittomat uhkaukset netissä, ne on lisääntynyt, me on siihen satsattu myös Helsingin poliisilaitoksessa, meillä on tämmöinen vihapuheryhmä.
erillisrahoituksella 10 ihmistä saatiin palkata, koska erilaiset vihapuheet on lisääntynyt tuolla nettimaailmassa todella paljon. Ja siitä on ilmeisesti Marko Fors tulossa pitämään teille jotain Helsingin sovittelijoille myös luentoa, että siinä täytyy myös pitää niin kuin korvat ja silmät auki, että mitä me voitaisiin tehdä sen myös niin kuin sovittelun näkökulmasta. Eli tämä, niin kuin taisin äsken sanoikin sitä, että me tavallaan pyritään rakentamaan semmoinen työkalupakki meidän työntekijöille, missä on erilaisia asioita, että, ja ne on tavallaan koko ajan tuossa niin kuin takaraivolla, kun sitä rikosasiaa siinä hoidetaan intensiivisesti, että olisi niin kuin edes ajatus siitä, että voisiko tässä olla sovittelulle tilaa tässä asiassa, tai jollekin muulle asialle, ja sitten jos joku lamppu syttyy päässä, niin sitten kaivetaan sieltä pakista sovittelukorttia ja lähdetään viemään sitä asiaa niin eteenpäin. Tuossa oli noista päätetyistä jutuista, mä puhuinkin, että me tietyt asiat, esimerkiksi alaikäisten, alle 15-vuotiaiden asiat päätetään, että siinä olisi varmaan sen jälkeen, en tiedä kuinka otollinen se on sovittelulle, jos ihminen saa päätöksen, että poliisi ei vie rikosasiaa eteenpäin, kun sitä ei voida viedä, mutta kuitenkin, että varmasti olisi hyvä, että sovittelun piiriin näitä tulisi. Ja myös noita riita-asioita, yksityisoikeudellisia riita-asioita. Että siinä minä niin kuin näen sen myös, että voidaan varmasti lisätä juttujen määrää sovittelualoitteiden tiimoilta. Eli kyllä se niin kuin jotenkin, miten näen sillä tavalla, että kaikkia voi niin kuin sovitella hyvinkin rankkojakin rikoksia ainakin niin kuin korvausten osalta. Sitten, että se voi olla, että sitten rikosprosessina menee eteenpäin sen niin kuin jäykän rikosnimikkeen osalta, mutta kyllä tämä niin kuin on rikoslajin neutraali. Eli sitten tietysti tulee nämä rikoksen uusijat, että missä se raja menee, että jos aina vaan sovitellaan asioita, että jossain täytyy sekin raja olla. Ja sitten tästä lähisuhdesovittelusta on puhuttu, ja teillä taitaa olla nyt sitten siellä jonkinlainen prosessi menossa tämän vuoden aikana, että nuorten ja lähisovittelun ajalta seurataan, että minkälainen vastaanotto siinä on, että Helsinki ainakin ohjaa todella paljon juttuja sovitteluun myös lähisuhdeväkivallasta, että me tehdään siellä tietyt asiat niille, ja sitten jos todetaan, että tämä on sovitteluun sopiva, niin se ohjataan sinne, että se on niin kuin varmasti parempi prosessi sekin, kun sitten taas, että se poliisin päätöksellä tai jollain muulla päätöksellä juttu päättyy, ja ei, niin kuin asiaa ei tule käsitellyksi siinä. Joo, kyllä se, niin kuin, se, että tietysti varmaan teillä se mielessä onkin, että niin paras lopputulos kyllä tämmöisessä rikosprosessissa on sen käynnistyttyä, että ne osapuolet pääsee niin kuin keskenään sovintoon siinä. Ja jos se on sovitteluprosessissa se alun perin rikosprosessiin tullut juttu, niin kyllä siellä varmasti parhaat edellytykset silloin tähän lopputulokseen on päästä, kuin esimerkiksi käräjäoikeuden päätöksen jälkeen. Taas yksi taaksepäin. Tässä on meidän Helsingin poliisilaitoksen omaan tämmöiseen sähköiseen nettiin melkeinpä päivälleen vuosi sitten tehty meidän tiedottajan juttu, kun sinne yllättäen sovittelutoimiston ihmiset ilmestyi Donitsien kanssa meidän kahvihuoneisiin. Ja siinä on sitten vähän kerrottu historiaa, mikä se on jotain käyty läpikin, että saatiin sovittelija tuonne poliisitalolle ja määrät on noussut rankasti ja ennätysvauhdissa oltu silloin vuosi sitten ja Donitsit on tullut ja se on tuo viimeinen kappale tuossa, että mikä on myös, että meidän pitää niin kuin mitata sitä toimintaa jollain lailla ja vaikuttavuutta ja jonkinlaisia mittareita, niin tämä on yksi hyvä mittari tämä, että mikä on sovittelualoitteiden määrä, niin se on yksi keino niin kuin mitata tämä päivittäistoimintojen vaikutusta siihen rikollisuuteen ja torjuntaan. Ja tuossakin todetaan se, että se on niin kuin hyvä ennaltaehkäisevä keino. Ja muutenkin tämä on, taitaa muuten olla ensi viikolla tilanne, kun 1000 raja ylittyy Helsingissä tänä vuonna, että saa nähdä, että onko meillä donitsit sitten pöydässä vai miten tämä menee sitten varmaan ensi viikolla. Meillä on monet
tämmöiset prosessit, mitä me tehdään, pitkiä. Että muutos, vaikka meillä tällä hetkellä menossa poliisilaitoksella tai tämmöinen sovittelutoiminta yleensäkin, niin helposti unohtuu tällaiset välibileet, jos näin voisi sanoa, että niitä kannattaa kyllä ehdottomasti pitää, että juhlia niitä pieniä onnistumisia siellä matkan varrella, niin silloin sitten tulee sitä onnistumisen kokemusta ja tavallaan voimaa jatkaa niin kuin eteenpäin. Ja se motivaatio, mistä aluksi puhuin, niin säilyy tavallaan siinä myös meillä poliisilla. Kun onko se niin kuin tonnin donitsit vai? Kyllä se näin. Toivotaan, että on myös tänä vuonna näin. Mikähän toi aika mahtaa olla tilanne? Aika on ihan hyvä aika. Vieläkö sun on sanottavaa? Minuutti olisi aikataulun mukaan. Olisiko jotain, jota haluaisitte kommentoida tai kysyä tässä? No niin, olkaa hyvä. Jarille kysymyksiä tai kommentteja, olkaa hyvä vielä. Okei. Et ole hyvä. Kommentoi.